Det man ska väl. Tässä näemme huonokuntoisen läskin, joka yrittää kävellä portaita. Läskin! Mano läskin! Joo, jäsikö sä oli jo? Läskin! Ei vielä loppuja, pitää ottaa uusta. Matta vauva. Tässä näemme läskin. Hei läski! No niin, mä aloin. Tässä loppuun asti. Tässä näemme läskin kävelyn. Neljä! Mitä sä teet läskin? Minun läski. Tänään näemme huonokuntoisia läskejä pelaamassa jalkapalloa. Näkeks kuka muu niitä vaihtopaitoa? Mennään! Tästä on vetetään pilloa. Mitä? Palu tänne! Tänne! Mitä? Mene pois! Tänne! Mitä se on? Tässä näette mielipiteitä ja pätkiä läskeissä. Miten määrittelet huonokuntoisen ihmisen? No, huonokuntoinen ihminen. Sellainen, joka ei vaikka pysty liikkumaan kunnolla tai sillä on jotakin rajoitteita. Joo. Onko huonokuntoisuus mielessäsi vakavaa? Ei. Kuinka paljon miesi nuoren 20-vuotiaan pitäisi painaa? Se riippuu ihan pituudesta ja kaikista muusta. Kuinka paljon nuoren tulisi urheilla viikossa? No, joka päivä jonkinnäköistä liikuntaa. Okei, kiitos. Miten määrittelet huonokuntoisen ihmisen? Onni. Nyt. Miten määrittelet huonokuntoisen ihmisen? No sellainen, joka on laiska eikä jaksa tehdä mitään. Onko huonokuntoisuus mielessäsi vakavaa? Kyllä, erittäin vakavaa. Tuollaiset laiskurit pitäisi heittää helvettiin. Kuinka paljon mielessäsi nuoren 20-vuotiaan pitäisi painaa? 126 kiloa. Kuinka paljon nuoren tulisi urheilla viikossa? 23 minuuttia. Kiitos. Yeah, just like the big guy from Lethal Weapon 2. I've got diplomatic immunity, so hey man, you can't sue. I can write graffiti, keep it chill on the street. I can riot loot, not give a hoot. You're just a kid, can't touch me. Can't touch me.